No niin, se olisi yötä ja annetaan taas nopea tuomio tästä leffasta. Tää tuli nyt katsottua K18, olihan tää ihan hyvä. Katsotaan kattelee, mutta ei tää ollut niin hyvä, mitä mä luulin, että ei tää ollutkaan niin hyvä. Tää oli semmonen mun makuuni tämmönen justeust 3/5. Ja täällä IMDb:ssä se saa 7/10, eli 7. Mä en oikein itse tästä niin kauheasti digannut, että mä annan 3/5. Sitten kyllä mä tykkäsin tästä Judge Great tuomari, eli tästä Stallonen elokuvasta, missä on toi Stallonen, mutta se on saanut täällä IMDb:ssä 5.4. Mä tykkäsin siitä enemmän. 95 vuoden tästä tuomarista enemmän kuin tästä 2012 tuomarista, joka on K18, niin tää toinen on K16, niin kyllä mä ehkä tästä toinen oli mun mielestä parempi. Ja tää on täällä, joo, kyllä mä tykkäsin enemmän tuon vanhemmasta, joo. Tässä olisi nyt tää maanantai sitten pulkassa tässä, ja mä tästä lähdetään nukkumaan. Oikein hyvät yöt kaikille, ja sitten mä kuulin tosta, eli että oli pieni accidentti, no en tiedä onko se accidentti, mutta vahinko tapahtunut tossa. Se tuli ihan vahingossa, videolle. Ja kun mä katoin sen, niin siinä ei ollut mitään naurettavaa, se on ihan vahingossa tullut siinä videolle. Vaikka mä selitin siinä elokuvasta, eikä siinä mitään muuta kuin selittää elokuvasta. Se tuli ihan spontaanisti, ihan vahingossa tuli videolle sekin tossa. Että se on tuossa äitienpäivävideossa se, että pyöräyttää vahingossa tissejä ja nypyttää nänniä, niin se tuli ihan puskien takaa, se tuli ihan vahingossa videolle. Siinä ei ollut mitään takaetusta, ei mitään sellaista, mitä siinä, mitä ihmiset kuvittelee, että siinä olisi. Kun mä katsoin sen kohdan, kun mä aluksi sen yritin katsoa, mutta mä en löytänyt sitä kohtaa, mutta sitten mä löysin sen kohdan siitä, niin siinä ei ollut mitään sen ihmeempää, se tuli ihan vahingossa, se oli ihan, tuli vaan videolle ja se siitä, se tuli videolle, eikä siitä sen enempää. Näin. Niin kyllä ihmiset ottaa ihmeellisiä, niin kuin, kirjoittaa kommentteja, nyt nypytetään nänniä ja pyöräytetään tissejä, että kyllä voin sanoa ihmisistä, että huh. Ei siinä sen kummempaa. Hyvät yöt kaikille. Metsi lähtee nukkumaan, kun pitää nousta tossa 5:ltä ylös. Eli tossa on 1, 2, 3, 4, 5, 6 tuntia noin 6 tuntia nukkumista. Kello on kohta 11. Ja jos mä nukkuisin 6, mä en kerkeisi siinä juomaan kahvia kuin tunnin, kun 8 pitää lähteä jo bussilla vähän ennen kahdeksaa bussilla pitää mennä, niin mä kerkeen 9 menen. Ja tällaista, niin aamuvuoro. Ja tällaista, niin ei, mulla on sen kummempaa. Tää oli tässä, ja se asia on nyt käsitelty siitä videosta, siitä äitienpäivän 2005 videosta. Siitä ei sen enempää. Se tuli videolle ja se on tapahtunut, sille ei voi mitään. Ja näin, siitä ei sen enempää. Siinä ei ollut mitään sen ihmeellistä. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin täällä.